Ja nyt mä kuvaan YouTube-videon ja tässä on apuna mulla yksi kaveri, niin se antelee mulle tavaroita tuolta. Mutta nyt me esitellään ostokset ja sitten me kohta kun me syödään, tai mä syön niitä, niin mä pidän samalla pikkusen ASMR, joten maisteluvideo, ostest ja pikkunen ASMR. Niin joo, aloitetaan. Elikkä eka tuote on Beauty Blender. Ja me ei ostettu mitään muuta meikkiä, koska ne maksoi aika paljon, niin mulla olisi mennyt kaikki rahat niihin, koska mulla oli 10 € lahjakortti. Mutta sitten meillä on täällä teitä erilaisia oreoita. Ja me ei olla ennen maistettu näitä, niin nyt me tänään maistetaan. Mä eka näytän nämä tuotteet ja sitten mä vasta maistan. Tai me maistetaan. Joo. Odotas, mikä tossa on. Ei siinä mitään ole. Ja juu. Sitten jotkut tällahteet. Jotkut Sugar Bardi. No joku kuitenkin tollanen. Sitten näitä skitleseitä. Kaikki varmaan, tai no en mä nyt tiedä kaikki, mutta ainakin osa tietää nää varmaan joistain videoista. Kun aika moni on maistanut näitä. Niin joo. Ja siis me varmaan testataan tässä videossa ihan lopussa sellaista, että me kastellaan tää Beauty Blender ja testataan, no kasvaako se tai silleen joo. Sitten Skittles juoma. Tää oli ihan jees, me maistettiin tätä jo, mutta me maistetaan silti tätä uudelleen nyt. Sitten koska joo. Sitten näitä ei tarvii edes maistaa, mutta koska mä oon maistanut näitä jo muutenkin, niin nää voi laittaa tonne sivuun, koska mä otan tähän ne, mitä me testaillaan jollain tavalla. Sitten tällaitteet. Mä en tiedä oikeasti mitä nää on. Mut joo, näitä me varmaan testataan ekana, koska mä haluan tietää mitä nää on heti. Mut sitten seuraava tuote. Mitäs siellä on? Pitää odottaa hetki. Mä voin vaikka sillä välillä. No nyt ne näköjään loppukin ne tuotteet jo. Niin joo, ei ollut mitään enää. Sitten haluatteko te, että mä näytän teille tätä Beauty Blenderia. Mä vähän voin meikata teitä. Kuitenkin tällainen pehmukka. Sitä me ei vielä testata. Me testataan se vasta lopussa juttu. Mut sitten tällaitteet. Nyt oikeesti. Mä toivon näitä jotain hyvää, koska näitä mä oon ainakin odottanut ja Lidia, tai voiko mennä sanoa äitille, ettei sano hirveästi mitään, koska me kuvataan näin videolla. Okei, nää näyttää ainakin tosi ällöttäviltä. Mut joo. Niin, sitten tästä avataan tällainen. Miksi se konttaat? No tossa. Ne on vähän erikoisen näköisiä. Mä voin näyttää teille. Joo, tossa on yksi ja mä näytän, jos tää on vaikka vähän erilainen. Koska näitä oli varmaan 3 tai 4 erilaista, en mä tiedä. Ei vaan 3, siis pitäisi olla. Mä en tiedä onko, mutta pitäisi olla. Näyttää ainakin aika samanlaiselta. Tällaitteita. No niin, nyt voidaan testata sitä ASMR. Kuuluuko tästä mitään? Ei kylläkään taida kuulla. No niin on kauheita. Ei apuri viettää roskiin. Mene tuolta kautta, ettei sua näy. Ja, no niin. Ja.
Me ehkä puhutaankin ihan tälleen, eikä kuiskita mitään. Niin sitten äiti. No, eikä se haittaa nyt. Niin joo. Tuli vähän pimeätä, kun toi... Otapas sieltä yksi. Niin, se on niin isoja. Sä voit puhua ihan äänellä. Okay. Mutta on aika pehmeitä. On nää kyllä aika hyviä. Vaikka 5, no mä sanon aika 4/5. Ja nää oli kyllä 0/5. Tän eikä 1/5. No mutta sitten testetään Oreos. Tai miksi mä kuiskin? Toi mun kaveri haluaa kuiskia, mutta mä en nyt kuiski, koska ei toi kyllä olla kuiskimista. Mut joo, mä en oo ikinä maistanut tällaista Oreoita, joten nyt testissä. Näistä mulla on tosi hyvät odotukset. Mitä? Tällainen. Täällä teet 2 tällaista minipakettia. Avataan vaan 1, koska me ei tiedä, kun tykätään näistä. Ja mä haluan avata ton toisen puolen silleen, että mä näen miltä se näyttää sieltä sisältä. Ota vaan sieltä. Tykkäsitkö sä niistä? Okei, tää latteelta. Mä aina rupean kuiskimaan. Nyt mä maistan tätä pelkiltään. Tai vähän ehkä ällöttävä tuoksu, tai en mä tiedä. Mä en oikein pidä tosta tuoksusta, mutta... Miltä tää tuoksuu? Mä en tänään kerännyt kuvaan sitä joutukalenteria, jotta taaskaan, sori. Mut nyt. Okei, mun mielestä ei. Koska mä en oo oikein Oreon ystävä. Se on mun ehkä lempikeksi. Mutta en mä silleen kuitenkaan oo keksien ystävä. Niin joo. Miksi tätä roskii? En mä kai sit tietän ton tohon. Mä haluan vielä kerran testata. Nyt te näette kun mä syön tän kokonaan. Mä teen haasteen itselleen. Katsotaan tuleeko täältä aina samanlainen. Joo, tulee näköjään varmaan. Ja mitä nää niinku ees on? Ei oo mun lempparia, mut nyt on vaan pakko syödä. En mä halua. Sitä mä en halua, mutta... Mitä tää oikeesti on? Tämähän piti olla karkkia. Eikä pahaa mömmöä. Sieltä tulee jotain tollasta. Mä eniten mietityttää, miltä se Beauty Blenderi näyttää. Ja mä muuten tykkään siis tosta karkista, mutta mä en tykkää tästä mausta. Mitä sä huuhaat?
Tää pinkki on ainakin hyvä. Kattokaa tonne sisällä. Tää on aika tällainen vaahtokarkkinen, mutta ei kuitenkaan. Vähän erikoinen. Siis tää on hyvä, mutta erikoinen. Skittles limsa uudelleen. Punasta. Original. No mä nyt arvostelen Joo, mutta mä nyt arvostelen nää silleen, että Oreo ehkä oli 2/5. Tämä oli 0/5. Tuo Skittles. Tämä Skittles siis oli 5/5 ehkä. Niin. Jotenkin tää Skittles limsa maistuu tupulta. Sitten, joo, ihan just rauhoitu vähän. Ei me vielä lopeteta. Mikä täällä on? Noi sakset joo. No, mutta nyt testataan näitä. Ja ehkä me voitais testata niitä vitsin. Minne sä menet? Ehkä me testataankin noita fruit jotain noita, koska no mä en oo maistanut tuota mansikkamakua. Niin, testataan sitä nyt tänään. Tää aukesi niinku jotenkin tosi simppelisti, mutta sitten tää ei aukee tosta. Niinku tää aukesi tosta yhdiskosta ihan super hyvin, mutta nyt tää ei aukee ollenkaan. Yritän. Arvaa mitä. Joo, mä kuulin. Rauhoitu. Elikkä nyt maistetaan, katsotaan. Okei, nää on ihan perus. Nää näyttää vaan tällä. Ja maistuu perus. Ihan perus. Minä kohta testaan tätä, mutta vielä tää. Ja muuten tämä oli ehkä 4 kautta. Ei. Ehkä sen takia 1/5 se oli aika basic, mutta muuten mausta ehkä noin 6/5. Ei va, 6/5. Ehkä niinku 4/5 ja mun kaverin puhelin soi. Niin joo. Mut siis joo. Ei muuta. Sitten tää näyttää tältä, varmaan tiedätte ketkä on käynyt normaalissa. Tääkin on aika hyvää, mutta tää oli oikeesti ihan liian basic. Ihan tyydessä saat maistaa. Niin tarvii muuten vielä siivotakin. Haluatko tästä näitäkin? No, eikö se pitää avata sillä ota nopealla. Ja syö sitä. No, mutta
tää oli tästä tää video ja mä varmaan huomenna kerkeen tekee videon joulukalenterista, niin joo. Moikka!